Mietit sitä. On se aika selkeä itse asiassa. Nousti tikkaille ja humpumia. Niin. Oliko niin vaikea? Se on vähän sellaista niinku hyökkäystä. Jaha. Tavainen päällimmäinen havataan. Hymyile kameraan. Hymyile! Mua ei opetettu hymyilemään. Enemmän No niin hei, kolmonen, meidän pitää liikkua tonne päin. Tonne päin. No niin viturellit, tupot kaikki ampukaa ne. Ampukaa ne, ei kun tonne suuntaan. Jaha, sieltä. Pääseekö? Nurkkaan! Mä vedän sua tänne suojaan. Muurilta! Heittäydy tänne näin. On liukkarilla siellä. Ne huutaa vitsi, ootko? Hello, vaikka täytyy. Ne voi kertoa sitten kavereille. Ei se nyt ollut mitenkään niin älyttömän rumaa edes. Kaadetaan se! Jaha, mennä sit. No eiks ne autot nyt kannattaa sekana mennä? Ei ne mene, kun ne venää mekkiä. No voi nyt. Tulee toinen. No saatana röllihommat vois mennä tekemään oikeesti jotain. Onks niin. Se vittu saanut mitään aikaa? Aikaiseksi tekisit jotain ees. Perkele.